Minä olen Kekkuli ja tämä on minun keittiöni. Iltaa vaan kaikille. Tänään ohjelmassa kokkaamassa on Balabomba. Lähtee nyt. Pojat on lähdössä hakemaan ruokatarvikkeita. Tää on aika pien katto. Nyt tottuu, että ne tulee ihan saarnaan lähelle ja sitten vasta. Pojat taisivat löytää jotain grilliin sopivaa. No nyt se on siellä. No niin. Tässä poltetaan nämä loput höyhenet vittuun. Tää on ihan siis perusmeininki tälleen näin. Tää näyttää jotenkin vähän surulliselta. Ehkä. Niin siis se on vaan niinku mun mielestä toi, että miksi mä en viittis tehdä tätä niin se on vaan osoitus mun niinku semmoista heikkoudesta. Preparation. This is what you get. Mä olen jaloilla se vaan steppailu tuolla pitkin kahvia. Näin. Operaatioon. Ja sit tästä lähtee. Tänne. Kattokaa se. Näin. Ammattikokit tekee ruokaa näin. Valmiina. Tässä on kaikki tehty alusta asti. Sit saa sen kattomana oottelemassa Nyt Balabomba. tää pääruokalaji Lokki Larsian alkaa olla siinä pisteessä, että sen voi pistää grilliin. Ai ai ai! Hyvältähän se maistuu. Minä olen Kekkuli ja tämä on minun keittiöni. Nyt maistellaan, mitä täällä on saatu aikaiseksi. Lokki. Aika hyvä. Meikä nappaa tän tuosen kuivin. Suolaa hituisen verran enemmän, niin about. Kyllä. Onnistunut.